Kaikkonen. No se on Harri Kanto, hei. Joo, hei. Semmoista asiaa soitan, kun mä kävin 3 viikkoa siellä, mulla oli keuhkoputken tulehus ja Sanotko sen nimeä uudestaan? Harri Kanto. Harri Kanto, joo. Niin, mitä sulla oli? Keuhkoputken tulehdus ja mä sain lääkekuurin siihen ja se ei mennyt ohi, että voisinko mä saada uuden? Joo, ootapa mikä sun aiempi lääkitys oli siinä? No se oli tämmönen antibioottikuuri. Tämmönen antibioottikuuri? No tänne siis en mä tiedä, siis semmonen perusantibioottikuuri. Joo. Uimaako? Ei. Että se ei lähtenyt uimaamaan? Ei lähtenyt. Se on ainoastaan tuossa keuhkoputkessa on semmonen kipu. Justi. Ja onnistuiko semmonen, kun mä olen lähdössä Lappiin työreissulle tässä? Lappiin työreissu? Onnistua Lappiin lähteä työreissulle. Niin, mutta onko teillä ootappa nyt. Älä hermostu. Kato, kun allergia. Onko lääkeallergiaa? Ei oo minkäänlaista lääkeallergiaa. Entä aiempia lääkityksiä? No siis mulla on ollut joskus nuorempana poskihantulon tulehdusta. Nuorempana on ollut poskihantulon. Ja angina on ollut kerran kanssa. Anglia? Mulla oli velipojalla anglia, semmonen vihriä. Joo. 67 malli, mutta se möi sen. Ai jaa, no niin. Joo, se meni pöliä myymään. Nehän on hienoja autoja. Onhan ne. Kaikki mitä periaatteessa Amerikasta tuli, sehän oli kuitenkin Englannissa koottu. Se oli Lukasin sähkölaitteet. Just. Joo. No onko ei sulla hyperventilaatiota ole pukannut tuon takia? No ei oo pukannut. Jaa. Kun mulla on pikkasen erikoispyyntö, että mä tarvisin sen reseptin nyt heti, ja mielellään apteekkiin soitetaan, koska Aivan. Mä lähdin nyt illalla ajamaan ja mä en enää käydä lääkärissä ollenkaan, että... Ootko sä koittanut siihen mitään salavaa vielä, pepanteenia tai... En oo. Tai näitä mobilaatteja? En. No hyvä, eikä kannata koittaakaan niitä siihen. Okei. Joo. Niin palataan, mä paan tulemaan tämän reseptin. Hyvä, kiitoksia paljon. Kiitoksia. Hei. Hei. Poskiontelon tulehdus kertaa 2. Annettu morfiin 10 milligrammaa IV-sti.